Sinne vaan niin reippaasti. Pahoitaa kasia. Raippaa vaan. Kyllä sinne uskaltaa mennä. Joo. Anna mennä vaan, Annika. Ei, kun kyllä se menee sinne siis. Sitten Annika raippaa. Reippaasti vaan. Hyvä? Hyvä Vili, hyvä. Hienoa Vili. Hyvä poika. Hyvä. Hyvä Vili, hienosti. Älä anna piastaroida sen. Ei se ei. Vili, ei! Vili! Ihan jalustille. Aivan paras.